Joo. Perjantai-päivä, tuttiin kaupalta himaa ja jumppaa. Ja jumppana tää on meidän kultakätinen premium. Joo. Katsotaan nopeena viikonlopun täydennykset ja kauppana toimii Prisma ja Arra täysmaitoa, kotimaista kevyt maitoa, persikkarahkaa, SMSK leipää, Pokenin kanelit pullaa, trokin pippureet, nyt on purkkaa, iso juustosnaks pussi, perunasalaatti, kismet, omara, ranskan pottuu, kolaa. Tuommoinen täydennys, että kaverin muksut tulos lauantaina, niin jotain pitää tarjoa ehkä. Kaveri lähtee jonnekin juhlimaan, niin jotkut synttärit tai jotain, niin pojat tulee tänne sitten. Joo. Sitten tuli käytyä silmäasemassa ja kävin pitkästä aikaa, mulla ei varmaan 10-15 vuoteen ollut tämmöisiä merkkilaseja, niin kävi tämmöiset kunnon aurinkolasit hommassa sieltä. Joo. OVH-hinta oli jotain 60 euroa ja myyjä antoi sitten 25 pinnaa alennusta vielä. Ja jotkut NOR-merkkiset, ihan tuntematon merkki, että UV-suojatut sun muut, mitä nää nyt on nää systeemit. Ja sitten tuli tämmönen pussukka vielä kaupan päälle mukaan. Ja joo. Toivotaan, että noilla sit nyt kestäisi edes 3-4 vuotta, niin yleensä ollut noita pilipalilaseja tossa, niin nyt ajattelin vähän investoida. Sitten tuli käytty Budgetissa ja Budgetista lähti matkaa tämmönen Icepeakin softshell takkimiehille. OVH-hinta 90 ja nyt se lähti 45 euroa, niin käytiin hakea pois. Et tänä vuonna kaksi tuommoista kesätakkiä hajonnut, niin nyt piti jo toinen takki ostaa. Niin tästä nyt kunnolla pystyt kuvaamaan, mutta tuommoinen vähän pirtämän värinen ja kunnon huppu ja mukavan tuntunen päällä ja todennäköisesti pitää vettä ja tulta ja tommottiin. Ja sitten siinä on tuo rintatasku, mistä mä tykkään. Joo. Joo. Se oli koomista, niin kuin, että XL tuntui vähän niin kuin pieneltä, että yleensä niin kuin menee LXL mennyt. Nyt ei vaan mennyt. Tai siis meni se XL, mutta tuntui, että sinne ei sitten paita olisi enää mahtunut väliin. Että joo. Ettei pieni. Oliko hyvät liat? Oliko hyvät liat? Tumakkaisi. Tule. Tukattu. Joo. Tänään pääsee saunaan ottaa vähän ölppää ja pelaa GTA-ta. Joo, ei siinä muuta kuin oikein hyvää viikonloppua ja tschommoro.